vuoden vaiheessa olisi meikäläinen scooter-tsekkiä. Käsikripit ovat Redlinein paskat. Niin kuin näkyy, molemmat on kuluneet aivan helvetistä. Käy käsiin, kun hyppää jostain korkealta. Sitten on 81 Customin BMX-baari. Sitten löytyy Blazer Pron quad-klampia. Sitten on Districtin integroitu headset. Pyörii ihan semi hyvin. Pieni semmonen ääni kuuluu niinku tuuli. Ja sitten on District FK2 forkki, Black. Ja sitten on Eaglen Fulcoret Greenit. Ja siellä on Districtin laakerit. Vähän narisee. Niinku kuuluu. Ei haittaa. Paskana molemmat laakerit. Sitten täällä on samanlainen Eagle Fulcore ja siellä on Enjoy laakerit. Koska dissut eivät vain kestä. Paitsi jos on tietenkin sponsori, niin helppo. Sitten on District V3 Deck ja V3 ja Drop Test. Drop Test. Ihan semi hyvä.